Saka! Siinä on Vanda-tyttö. Valkoinen on Saaka-tyttö. Siinä on Seri-poika. Siinä on Kasperi-poika. Missä Roope-poika on? Tiedän, kun katsoo, onko se täällä parvekkeella. Siinä on Roope-poika parvekkeella. Yksi koira. Kaksi koira. Kolme koira. Neljä koira. Viisi koira. Missä Ronja-tyttö on? Viisi koira. Yksi koira on vielä jossain. Ronja! Olisiko Ronja koira täällä? Täälläkin on yksi koira. Kuusi koiraa. Ronja-tyttö on tullut tänne mammiskelemaan. Niin. Kuusi haukkua kylässä nyt. Sanonko Vanda Niino? Me saakka kattoo vaan sinne ulos, me. Saaka. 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 Saaka, tule. Eikö onko siellä nyt naamia, kun et samalta tullut? Siinä menee rakastavaiset. Saaka tyttö tämmöttee. Oliko se Nami? Katsotaan mitä se Ronja-tyttö täällä. Siellä on meidän Ronja-tyttö. On Ronja-tytöllä kivaa. Ronilla vähän hauskaa. Saako? Kassu, missä kassu on? Käydäs kattoon toi Roope-poika vielä tuo ulkona. Roopellinen tykkää lököllä täällä viileessä. Mammiskele vaan pomppu.